tapahtumateollisuus esittelee Suomea ja tapahtumateollisuudella sen takia valtavan suuri merkitys kaupallisen maakuvan näkökulmasta. Mitä suurempi määrä kongresseja, mitä prominenttempia osallistujia maailmalta tulee kokouksiin, sitä enemmän palstatilaa ja kaistaleveyttä Suomi kohteena saa. Ja silloin kun Suomi saa kiinnostusta kaupallisessa maakuvan näkökulmassa, niin se tarkoittaa myös kääntöpuolena sitä, että se johtaa myös turistiseen mielenkiintoon Suomea kohtaan. Eli tässä on selkeä vuorovaikutussuhde. Esimerkiksi tällä hetkellä suurin yksittäinen kysyntään identifioitavissa oleva ryhmä, niin sanotut milleniaalit, eli 80-luvulla ja sen jälkeen syntyneet, heidän kohdallaan tunnetaan käsite bleisure, business and leisure. Eli liikematkailun ja turistiikan elementtejä yhdistetään matkailussa. Ja tämä on taas puolestaan meille valtavan suuri mahdollisuus myytäessä ja markkinoittaessa Suomea kokonaisvaltaisena matkustuskohteena. Tapahtumateollisuuden tunnettuus ei välttämättä ole sitä, mitä se saisi olla, koska tapahtumateollisuus merkitsee aika lailla crossover-tyyppisiä mahdollisuuksia eri bisneksen alojen osalta. Ja mikäli pystytään tuomaan matkailuteollisuuden merkitystä paitsi liiketaloudellisena, mutta myös maakuvan markkinoinnillisena elementtinä, olemme päässeet jo monta askelta eteenpäin tunnettuuden parantamisessa ja sitä kautta myös vaikuttavuuden ymmärtämisessä. Tapahtumateollisuuden arvostuksen lisääminen Suomessa tarkoittaa kyllä sitä, että siitä pitää puhua. Kuka sen kissan hännän nosta, jos ei kissa itse. Ja sitä kautta mä uskon, että ne ihmiset, jotka ovat tekemisissä tapahtumateollisuuden kanssa ja tietävät, tuntevat sen merkityksen niin kaupallisesti kuin myöskin sitten markkinoinnillisesti, niin ei mitään muuta kuin pidetään meteliä.